Tällä viikolla ainoa aihe Suomessa oli tietenkin pääministeri Juha Sipilän uusi hallitus. Eduskuntavaalien ylivoimainen voittaja Juha Sipilä kätteli presidenttiä, nimitettiin pääministeriksi ja alkaa johtaa meitä suomalaisia. Vain vähän aiemmin sanottiin hyvästit edelliselle hallitukselle, jonka pääministeri oli Alexander Stubb. Okei. Vanha hallitus on vähän kuin se tyyppi bileissä, joka juo heti kärkeen kaikki boolit, varastaa isännän pleikkarit ja sutii ennen siivousta himaan, koska Sipilän hallitus ei todellakaan aloita mistään puhtaalta pöydältä. Keskusta, perussuomalaiset ja kokoomus ovat sitoutuneet valtiovarainministeriön synkkään talouskuvaan. Tilanne Suomessa on niin sekainen, ettei media millään meinannut malttaa odottaa uutta hallitusta, vaan ratkaisuja haluttiin heti. Eli sä... 544. Kyllä me kerrotaan kaikki aikanaan. Voinko mä mennä jo? Voin. Alexander Stubb sanoi, että ministerin määrästä ei ole sovittu, mutta teidän mukanne on. Kyllä me päästään tänään vääntämään se loppuun se asia. Onko teillä jo mieleinen lukumäärä? Kyllä me päästään tänään loppuun tästä. Malttakaa. Mitä muuta tänään on? Onko selvinnyt, kuinka monta ministeriä hallitukseen tulee? Ei me keskustella siitä tänään. Että... Onko kokoomuksella kantaa siihen, kuinka monta ministeriä olisi hyvä? Ei, mutta kyllä meillä on hallituspuolella yhteinen näkemys, että vähemmän. Perussuomalaisten Timo Soinilta selvemmän vastauksen. Miten nämä ministerin paikat jakautuvat eri puolueiden kesken? No oikeudenmukaisesti ne jakautuvat. Tosin rehellisyyden nimissä myös ex-pääministeri Stubb jotenkin intoutui vaihtamaan median puolelle ja tivaamaan Sipilältä ratkaisuja. Pitääkö keskustalle tulla yksi ministeri enemmän kuin muille? Mikä kiistatta todistaa, että tämä juliste oli täysin aiheellinen. Okei, meillä ei ole varmaa tietoa tästä. Tämä on hyvin spekulatiivista, mutta... Todennäköisesti tapahtui jotain tällaista. Hei, Soini ja Stubbi. Kun ne lehdistön ihmiset haluaa jotakin, mutta kun emme voi sanoa niille mitään, niin mä olin ajatellut, että mitä ihmettä me niille sanotaan. Sellaista vähän iteroi, että sanotaanko jotain ihan tyhjän päivästä meidän istumaan järjestelystä kesällä. Sittenhän me voitais ihan rauhassa jatkaa näiden leikkausten kiristämistä. Luuletko näin, että niille riittäisi joku tämmöinen murunen, vaikka sanotaan niille, että mennään avokonttoriin? Hallitus muuttaa avokonttoriin. Mitä se tarkoittaa? Se varmaan tarkoittaa sitä, että siinä on mahdollisuus vielä kerran tarkistaa se, että kaikki ovat ymmärtäneet asiat samalla tavalla. Näkymät ovat kyllä upeat. Aina kun ministerit katsovat tuota rautatieasemaa, he voivat miettiä vaikka pisararadan tulevaisuutta. Tervetuloa avokonttoriin. Tämän tyyppisestä paikasta Suomea johdetaan ensi kesäkuussa. Tervetuloa avokonttoriin. Ihan oikeasti. Avokonttori. Se oli se luu, johon te tartuitte. Okei. Onhan ajatus sinänsä herkullinen. Ja uutisraportin saamien tietojen mukaan jopa niin herkullinen, ja tämä kaikki on totta. Osoitteessa valtioneuvosto.com esitetään lähiaikoina jonkinlainen perverssi sitcom, jossa pääosassa ovat kaverukset Alexander, Juha ja Timo. Sarjassa seuraamme avokonttorin jakavan kaverusten edesottamuksia. Esimerkiksi sellaisia, joissa Timo luukuttaa raviradiota ja Alexander pyytää, että pistä sitä pienemmälle, kun mun pitäisi soittaa Merkelille. Ilmeisesti avausjaksossa, varmasti aivan hulvaton jakso, Sipilä ripittää poikaviikareita, että nyt ei sit mitään skandaaleja ja sekoiluja. Sitten aivan yllättäen heilaava uusi natsi ilmestyy puolustusministeri Jussi Niinistön vieraksi samaan aikaan. Seuraa hassuja kommelluksia, kun Timo ja Jussi yrittävät piilotella sitä siivouskomeroon ja kun lopulta jäävät kiinni, väittävät, että se on virolainen performanssitaiteilija. Avokonttori, oikeasti. Sitcomin lisäksi uudelle hallitukselle oli tarjolla urheilujoukkueen vertauskuvia. Tätä hallitusohjelmaa lähtee tekemään 14 ministerin joukkue. Ensinkin mielestäni me emme potki enää palloa omaan maaliin. Ehkä jos taas jääkiekkojoukkue, me oltaisiin jonkinnäköinen ketju, niin Juhahan on ihan selkeästi tuossa keskushyökkäjänä ja Timo, ootko vähän vasemmalla laidalla ja minä sitten oikealla laidalla.
Tai Alex oikealla, Timo keskellä ja Juha myös oikealla. Kyllä siellä vasemmalla on aika paljon tilaa. Mutta ymmärrän nuo joukkuevertaukset ihan totta. Mutta olisiko realistisin kuitenkin alamäki-kelkkailu? Siinäkin on muutama ja sisällä ja mennään helvetinmoista vauhtia jäistä alamäkeä. Yksi niistä kuvittelee, että voi kontrolloida sitä menoa. Mutta kaikki tietää, että tässä mennään vaan päät kyyryssä ja puristetaan kaveria lujaa perseestä. Okei, käydään pienellä tauolla ja sitten lisää hallitusta. Muistakaa tulla takaisin, lopussa on yllätys. Tervetuloa takaisin uutisraporttiin. Okei. Eduskuntavaaleja alettiin käydä jo viime vuoden puolella. Vaaleissa kilpailtiin tietenkin loppujen lopuksi vain yhdestä asiasta. Kuka saa päättää sen lopullisen leikkauslistan? Kaikki ovat kyllä tarjotelleet omia, mutta oi voi voi, vain pääministeri saa sit oikeasti leikata. Uusi hallitus aikoo leikata julkista taloutta rajusti. Tavoitteena on säästää julkisista menoista 4 miljardia. Tuleva hallitus aikoo tehdä mittavia säästöjä. Ja leikkaaminen, se on myönnettävä hallitukselle. Se ei todellakaan ole helppoa. Onhan Sipiläkin tarjonnut monia erilaisia leikkauslistoja. Sellaisia, jotka ennen vaaleja pienenevät. On rehellistä todeta, että meidän on luotava ohjelma velaksi elämisen lopettamiseksi. Ja silloin ei puhuta 3 miljardista, vaan 7–8 miljardista. Säästötarve on meidän mielestämme 2 miljardia euroa nettona. Ja sellaisia, jotka heti vaalien jälkeen suurenevat. Kyllä se vastaus tulee tässä samalla, kun tuo 10 miljardin haaste tuolla sitten on pureskeltu. Leikataan 8 miljardia, ei 2 miljardia. Ai, äänet on laskettu. 10 miljardia! No kai sä nyt edes vaalien jälkeen pystyt sanomaan suoraan ne lopulliset leikkaukset. Jos tämä syntyy, me annamme tämän ja vedämme tälle raksit. Jos tälle vedetään raksit, niin me vedetään tälle raksit. Päätä jo! Sä oot jo ensimmäisenä päivänä Suomen historian suosituin pääministeri. Sä voit tehdä mitä haluat! Okei. Eli keskiviikkona esiteltiin hallitusohjelma ja sen sisältämät leikkauslistat. Ja Sipilän, Soinin ja Stubbin eduksi on kyllä laskettava se, että he eivät mitenkään yrittäneet peitellä tilanteen absoluuttista karmivuutta. We have a big and painful measures. Talouden sopeuttaminen ja leikkaukset tulee sattumaan meihin kaikkiin. Puoluejohtajat sanoivat suoraan, että hallitusohjelma on niin rankka, että kaikkien apua tarvitaan. Vetoan syvästi elinkeinoelämään, poliittiseen johtoon, kirkon ja virkakunnan johtoon. Kirkon. Tässä pyydetään jo hautausmaan koristeluun apua. Henkilökohtaisesti kaikkein kuumottavinta olivat nuo hallitusohjelman fontti- ja värivalinnat. Suomi osana Eurooppaa, josta kollegat kertovat tuossa vähän tarkemmin. Koska siitä voi olla varma, että luvassa on todella pahaa kamaa, kun jo hallitusohjelman kansi on yritetty naamioida samoilla väreillä ja fonteilla, kun lastenkirja Supermarsu tekee maalin. Itse asiassa leikkauksista oli kyllä tulossa niin kovat, että Stubb tässä arvioi Suomen velanoton pysähtyvän. Että velkaantuminen taittuu 2019 mennessä, velaksi eläminen loppuu 2021. 2 minuutissa! Nopeammin valmis kuin mikropitsa. Englanninkielisessä infossa asiat sanottiin suoraan. After 2.5 weeks of intensive work, the government program is now ready. We have gained mutual rust and... Mutual rust! Yhteinen ruostuminen. Muuten toivottavasti nämä tyypit ei leikkaa ainakaan kielten opetuksesta. Okei. Mutual rust antaa tulla. Show me the pain. Suomesta voidaan rakentaa osaamisen, yrittäjyyden ja välittämisen yhteiskunta. Täällä hyvinvoinnin puolella on kärkihankkeet, jotka liittyvät palveluihin, hyvinvointierojen kaventamiseen, lapsiperheisiin, ikäihmisiin ja osatyökykyisiin. Okei. En tuo kuulosta pahalta. Pidetään huolta palveluista, ihmisten hyvinvoinnista, lapsiperheistä,
niistä, jotka eivät ole kunnolla mukana työmarkkinoilla. Indeksejä jäädyttämällä valtio aikoo kerätä miljardin säästöt. Tämä vaikuttaa ensi vuodesta alkaen muun muassa lapsilisiin ja opintotukiin. Sosiaalietuuksista, esimerkiksi työttömiltä, on tarkoitus napata pois yhteensä 800 miljoonaa euroa. Oota. Eiku, sä sanoit just aluksi, että te pidätte huolta niistä lapsiperheistä ja niistä muista. Sitten oppimisen puolella tämä on alustavien arvioiden mukaan se suurin panostuksen kohde. Siellä uudistetaan oppimisympäristöjä, koulutusta, osin tiivistetään, osin uudistetaan. Se sisältää oppiympäristöjen modernisoimista, eli sitä, että suomalainen luokkahuone on modernimpi kuin yksikään muu luokkahuone maailmalla. Se sisältää alkuvaiheessa myös ehkä pari mielenkiintoista uudistusta, ja yksi on tunti liikuntaa päivässä. Okei. Siis tämähän kuulostaa ihan mahtavalta. Koulutusjärjestelmä modernisoidaan, modernein luokkahuone maailmassa. Koulutus on suurin panostusten kohde. Opetukselta, tieteeltä ja kulttuurilta 550 miljoonaa. Se sisältää totta kai suoria säästöjä ja se sisältää yliopistojen indeksijäädytyksiä. Se sisältää opintotuen leikkauksia ja muita kokonaisuuksia. Okei, nyt mä tajun. Te sanotte aluksi jotain ja sitten se tarkoittaakin ihan päinvastaista. Ja jotta me voidaan huolehtia vähempiosaisista vaikeuksissa olevista ihmisistä ja niistä, jotka ovat tulonsiirtojen varassa. Sosiaalietuuksista, esimerkiksi työttömiltä, on tarkoitus napata pois yhteensä 800 miljoonaa euroa. Hei! Vaikuttaa siltä, että hallituksen energiapaketissa on uusiutuvan energian lähteeksi löydetty toistuvista takinkäännöksistä tuleva hankaussähkö. Mutta Sipilän hallitus leikkaa siis vähintään 4 miljardia euroa tulevalla hallituskaudella. Ja mikäli työmarkkinajärjestöt eivät suostu muutaman kuukauden sisällä Sipilän yhteiskuntasopimukseen, eli pidentämään työaikoja, Sipi leikkaa ja kiristää lisää. Jos tämä syntyy, me annamme tämän ja vedämme tälle raksit. Jos tälle vedetään raksit, niin me vedetään tälle raksit. Mikä on kieltämättä kovin kummisetämäinen tarjous. Kiva yhteiskunta, sulla olisi ikävä, jos sille kävisi jotain. Mulla on yhteiskuntasopimus, josta et voi kieltäytyä. Ainoa asia, joka tekisi tästä jotenkin vielä hullumpaa, olisi se, jos nykyisen hallituksen jäsenet olisivat itse koko ajan vastustaneet juuri kaikkea tätä. Niin kuin jos oppositiojohtaja Sipilä sanoisi, että koulutuksessa on suomalaisten tulevaisuus. Arvoisa puhemies, koulutuksesta ei ole puhuttu vielä mitään. Se on kuitenkin suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan kulmakivi. Se on myöskin meidän kilpailukykymme kulmakivi. Tuotekehitys, tutkimus ja korkeatasoinen koulutus. Koulutuksessa on suomalaisten tulevaisuus. Ja se, mikä on oppositiojohtaja Sipilän mukaan suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan kulmakivi, siitä pääministeri Sipilä leikkaa heti ensiksi. Opettajien ammattijärjestö laskee, että uusi hallitus karsii koulutuksesta kaikkiaan 600 miljoonaa euroa, mitä OAJ syyttää lupausten pettämiseksi. Mutta kipeitä asioita niin opiskelijoille kuin koulutuksellekin, mutta uudistaminen edellä. Kolmas lukukausi toteutetaan. Eli jos joskus professori pystyy sanomaan, että on 3 syytä olla professori ja ne ovat kesäkuu, heinäkuu ja elokuu, niin nyt ne 3 syytä eivät enää päde. Oppositiojohtaja Sipilä sanoi, että elinkeinotuista ja tekesiltä ei pidä leikata. Nokian muutokset valitettavasti vähentävät merkittävästi yritysten tuotekehityspanostuksia Suomessa. Hallituksen toimet eivät kompensoi tätä laskua millään tavalla. Lisäksi elinkeinotukia leikataan 110 miljoonalla eurolla. Toivottavasti tämä leikkaus ei kohdistu Tekesin määrärahoihin. Ne ovat elinehto korkean teknologian yrityksen kehittymiselle Suomessa. Pääministeri Sipilä päättää, että elinkeinotuista ja Tekesiltä leikataan. Kaikkein mieluiten
olisi tietenkin jätetty, että ei tarvitse säästää. Tekee silti 95 miljoonaa. Suomen Akatemiatkin taitaa lähteä jotain. Kyllä, eli tutkimus- ja kehitystoiminnasta ja elinkeinotuista. Oppositiojohtaja Sipilä ei missään nimessä halua ottaa eläkeläisiltä tai lapsiperheiltä. Toinen oppi on se, että lapsiperheiltä ei saisi tässä tilanteessa ottaa. Tämä hallitus on tehnyt suuret leikkauksensa pääasiassa kunnilta, eli tavallisten ihmisten palveluista, etupäässä vanhuksilta ja lapsiperheiltä. Ja pääministeri Sipilä leikkaa eläkeläisiltä ja lapsiperheiltä. Myös palvelumaksut nousevat. Esimerkiksi laitoshoito ja myös päivähoito kallistuvat. Lisäksi subjektiivista päivähoito-oikeutta rajataan. En tiedä. En tiedä. Mitä tähän sanoo? Nyt tarvitaan äkkiä se hampaaton espanjalainen ukko. Onneksi sentään perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soini pääsee viimein toteuttamaan sitä, mistä on puhunut eduskunnassa viimeiset 4 vuotta. Niin sanotuista Kreikka-vakuuksista on syytä todeta, että niistä ei ole mitään hyötyä, jos Kreikan laina-aikoja pidennetään tai lainaehtoja helpotetaan tai korkoa lasketaan vaikka nollaan. Ei mitään hyötyä, vai mitä, SDP? Arvoisa puhemies, puhe on vaikuttavaa, kun sosialistit reagoi. Me emme voi sille mitään, mitä Lontoo tekee, mitä Saksa tekee, mitä Rooma tekee, mitä Ateena tekee, mutta sen me voimme, että mitä me teemme, ja me äänestämme ei. Suunnan täytyy muuttua, näin ei voi jatkua, tukipakettipolitiikka on loputtava. Herranen aika, hyvät ystävät. Euroopan unioni on kuin talouden talvivaara. Samassa kunnossa on. Luotammeko siihen, että Kreikka tai muut kriisimaat ovat parantaneet tapansa ja noudattavat tästä eteenpäin yhteisiä sääntöjä? Luotammeko me siihen, että hallitus pitää lupauksensa ja Kreikalle ei anneta velkahelpotuksia? Ja nyt, Timo, sinä itse olet hallitus ja toiseksi suurimman puolueen puheenjohtajana olet oikeutettu valtiovarainministerin paikkaan. Juuri siihen arvokkaaseen ministerin pestiin, jolla pääset vaikuttamaan parhaiten tuohon Kreikan suuntaan, jonka on muututtava. Joo, tässä ideana oli se, että meistä jokainen miettisi sitä, että onhan tämä 4 vuotta varmasti semmoinen, 4 vuoden aikana sellainen tehtävä, että ollaan takuulla siellä oman intohimon alueella. Sipilä antoi täyden tuen. Ministerit nimetään intohimojen perusteella. Jos pyydät oikein nätisti, Sipilä antaa varmasti sinun perusta ihan oman erillisen Kreikka-ministeriön. Tämä herra tässä ottaa ulkoministerin ja eurooppaministerin tehtävät. Ulko- ja eurooppaministerin tehtävät, jolla ei ole mitään tekemistä Kreikan europolitiikan kanssa. Ukko, tuu tänne. No niin. Käydään vähän läpi, mitä on opittu. Sipilän hallitus toteuttaa todella kovia leikkauksia lapsiperheiltä, työttömiltä, eläkeläisiltä, kaikista heikoimmassa asemassa olevilta, joilla on jo nyt vaikeaa. Ja vaikka Sipilä sanoo näin. Samaan aikaan kipeiden toimien kanssa me tarvitsemme kohtuuden ja samassa veneessä kulkemisen viestejä. Jokainen suomalainen voi osallistua talkoisiin. Mutta vahvojen ja hyväosaisten on kannettava muita suurempi vastuu. Vaikka Sipilä sanoi noin, niin käytännössä tämä tarkoittaa siis tätä. Kyllä ne leikkaukset kohdistuu ihan joka paikkaan. Että hyväosaisten osallistumisesta yksi esimerkki on se, että solidaarisuusvero on voimassa koko tämän vaalikauden, eli korkeampiin tuloluokkiin 2% lisävero. Sen lisäksi kun useat asiakasmaksut, palvelumaksut on portaistettu tulojen mukaan, niin sitä kautta myöskin hyväosaiset maksavat myöskin enemmän. Lapsilisien, opintotukien ja muiden etuuksien indeksikorotuksia jäädytetään yli 1 miljardilla eurolla. Työttömiltä ja muilta sosiaalietuuksia saavilta leikataan 800 miljoonaa euroa. Mutta onneksi solidaarisuusvero säilyy, sillä se tuo valtion kassaan vaalikaudella peräti 65 miljoonaa euroa. Siis 15 miljoonaa euroa vuodessa. Vaikka muuten kyllä hyvätuloisten odotetaan osallistuvan leikkaustalkoisiin vapaaehtoisesti.
Suomesta on ehkä hyvää vauhtia tulossa banaanivaltio. Professoreita haukutaan, sivistyksestä, koulutuksesta, tieteestä ja kaikista heikoimmassa asemassa olevilta leikataan. Sillä välin hallitus panostaa hevosen paskaan. No, mutta lopultakin torstaina saatiin koottua myös se joukkue, joka kaiken tämän kurittamisen hoitaa. Sinisessä kulmassa koululaiset, opiskelijat, proffat ja muut tieteentekijät. Heitä vastaan ottelee opetusministeri Sanni Grahn-Laasonen, jonka mukaan koulutuksen laatu ei kärsi leikkauksista. Ja nyt on tärkeää, että kun näitä leikkauksia lähdetään toimeenpanemaan, niin ne tehdään ensisijaisesti rakenneuudistusten kautta niin, että opetuksen, koulutuksen, tutkimuksen laatu ei kärsi, vaan me saadaan meidän suomalaisten osaaminen ja oppimistulokset nousuun. Toisessa kehässä ottelevat eläkeläiset, terveydenhuollon potilaat ja esimerkiksi rokotteita kaipaavat lapset. Ja heitä vastaan asettuu sosiaali- ja terveysministeri Hanna Mäntylä, tunnettu rokoteskeptikko. Pyhä paska! Kolmannessa kehässä meillä on Venäjä, jota vastaan asettuu puolustusministeri Jussi Niinistö, joka on aiemmin muun muassa vaatinut Karjalaa takaisin. Ja illan pääottelussa meillä on säästökurimuksen parissa kamppaileva Suomen oikeushallinto, oikeusvarmuutta vaativat kansalaiset, vangit, oikeustieteen tutkijat, koko juristikunta ja itse asiassa koko pohjoismaisen sivistysvaltion periaatepohja. Ja sitä vastaan asettuu oikeusministeri Jari Lindström, joka on itse koodannut nämä Jarpan sivut ja on aiemmin kertonut kannattavansa muun muassa kuolemantuomiota. Lindströmin ensimmäinen kommentti uudesta työstään oli tämä. Kuulin ensiksi työ, joo, hyvä. Sitten tämä oikeus, se hieman hämmästytti. Huhhuh, hämmästyttää varmasti meitä kaikkia. No, uudelle hallitukselle ei voi kuin toivottaa onnea.